Moi! Pessi tässä Bassshopista. Tehdään yhteistyötä MTB-reitin kanssa ja tänään me tarkistetaan, miten pyörä katsotaan kevätkuntoon ennen ensimmäisiä ajoja. Ensimmäisenä on järkevintä pestä pyörä, huuhtaista pyörä, löytyy lianalta sitten ne vikakohteet vähän helpommin. Ensimmäisenä pesun jälkeen, nyt on tää on huuhtastu jo, niin on hyvä sitten vielä rätillä käydä kuivata runko läpi. Siinä samalla tulee sitten myös helposti esiin, jos näkyy rungossa halkeamia, naarmuja tai muuta vastaavaa tuommoista, niin niitä kannattaa sitten tarkemmin alkaa sitten tarkistelemaan, että onko siellä jotain muutakin kuin vain maalivauriota. Käytössähän pyörä tietenkin kuluu, joten se on hyvä käydä säännöllisesti läpi. Ja pesu on yksi polkupyörän tärkeimmistä huoltotoimenpiteistä, niin pyörä toimii hyvin eikä ole ylimääräisiä hiekkoja ja kuria sitten liikkuvissa osissa. Näin. Hyvän puhdistuksen jälkeen ja tarkistuksen jälkeen on hyvä päättää, kummasta suunnasta käytännössä katsoen pyörää lähtee huoltaa. Tähän on jokaisella on oma tyyli ja se tulee vasta kun näitä tekee paljon, niin miten sitä aloittaa huoltaa. Se on helppo joko takaa eteenpäin tai edestä taaksepäin ja sen muistaa, ettei hypi hirveästi paikasta toiseen, niin silloin pysyy järjestys kasassa eikä unohdu sitten tärkeiden ruuvien sitten tarkistaminen. Mä itse aloitan pyörän tarkistamisen aina sillä tavalla, että se on maassa. Se on kaikista yksinkertaisinta tarkistaa sillä tavalla, eli telineestä pois, pikkasen heiluttelee, kolisee, kuunteleeko, onko siellä jossain keulassa löysää, onko perässä löysää. Mikäli kuuluu kolistelua tuommoista vastaavaa, niin tietää, että joku siellä on löysällä ja sitten siihen voi kiinnittää sitten paremmin huomiota. Näin kun siihen lyö voimaa päälle, niin sen huomaa herkästi, että onko siellä jossain natinaa tai muuta ylimääräisiä liikkeitä. Tietenkin nämä ajossakin kyllä kuulee, mutta näin on hyvä tutkia ja aloittaa pyörän huolto. No niin, nyt on yleisesti ottaen puhdistettu ja kolinat katsottu, mutta missään ei semmoista ylimääräistä kolinaa käynyt, niin sitten voidaan lähteä katsoa tarkemmin pyörä sitten läpi. Mä tykkään katsoa itse edestä taaksepäin. Se on, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin ihan siitä kiinni, että mistä tykkää. Ensimmäisenä siis katsotaan ihan ensimmäiset asiat, eli rengas. Se on ensimmäinen, mikä tuossa tulee vastaan, kun täältä lähdetään näin päin. No, tässä on aika loppuun ajettu rengas. Jos haluaa kaudella ajaa tällaisella, niin se pitää jossain vaiheessa kautta vaihtaa. Ja varsinkin jos eturengas on loppu, niin se voi ajossa tuntua siltä, että ei ole luottamusta ja keula ei ole kiva ajaa pyörällä, jos on renkaat loppu. Eli tässä suosittelisin suoraan vaihtaa renkaat nyt ennen kautta, niin pääsee oikein tuoreilla renkailla sitten liikenteeseen. Seuraavaksi pyörittää vähän vannetta. Täältä on hyvä katsoa tänne niin kuin itse vanteeseen, että onko siinä heittoa. Ja samalla pystyy myös vilkuilemaan rengasta, mutta tässä tapauksessa kun rengas on jo päältäkin niin kulunut, niin sillä renkaan muodolla ei ole enää niinkään merkitystä, koska se menee vaihtoon joka tapauksessa. Seuraavaksi voidaan katsoa, onko akseli kiinni. Tässä tapauksessa se tapahtuu tältä puolelta. Eli akseli, kunhan se on kiinni kireellä ja rengas ei liiku sivuttaissuunnassa mihinkään ylimääräiseen suuntaan, niin tietää, että akseli on kunnolla kiinni. Jos tietää, että ei ole pitkään aikaa sitä avannut ja rasvannut, niin se on helppo. Otetaan akseli pois, rasvataan, laitetaan takas kasaan, niin siellä on taas kaudelle sitten kokonaisuudessaan oikea määrä rasvaa, eikä se hirtä kiinni talvella myöskään kurakeleissä. Sitten on napo. Se on sama homma, pystytään katsomaan tosissaan tällä tavalla heilutella. Jos se antaa periksi, siellä on navassa yleisesti ottaa jotain vikaa, koska akselikin just tarkistettiin, että se on kiinni. Ja sitten kun pyöräytetään, otetaan alajalasta suhteellisen läheltä kiinni. Jos tuntuu rahinaa, navassa todennäköisesti laakeristo on säätöä vaille, tai sitten se on ihan loppuun ajettu ja tarvii huoltoa tai osien vaihtoa. Samalla voidaan myös kuunnella, että laahaako jarru kiinni. Jos se pyörii vapaasti, ei kuulu mitään ääniä, jarru on kanssa samalla hyvä. Sekä tietenkin jarrupalojen kunto on tässä syytä myös samalla tarkistaa, kun tässä ollaan. Joskus jarrupalan pinta on vaikea tarkistaa, koska se on tuolla välissä. Sitten on helpoin, että otetaan koko satula irti, jos se joudutaan täältä väärältä puolelta ottaa palat ulos, tai sitten otetaan täältä ulkopuolelta palat käteen ja katsotaan kuinka paljon se on pintaa jäljellä.
Jes. Ohjaalaakeristo. Se on oikeastaan seuraavana tulilinjalla. Laitetaan jarru päälle, kädellä tosta kiinni tai alhaalta täältä rungon välistä. Ja työnnetään voimakkaasti pyörää edestakas. Jos siellä tuntuu välystä täällä käden päällä, niin silloin pitää ohjaalaakeristoa säätää. Jos on taas liian kireellä, nostetaan pyörä ilmaan, käännetään tangosta. Pienellä voimalla pitäisi ohjaalaakeristo liikkua. Mikäli ei ole näin, niin silloin tarvii se säätöä tai muuten huoltoa ohjaalaakeristoon. Seuraava on ylhäällä ohjaamon puoli. Se on suhteellisen yksinkertainen. Painellaan kaikki natinat, kuuluuko nitinää. Tässä kuuluu pientä nitinää, kun painetaan. Niin tietää yleisesti ottaen ohjaan kannatin pitää avata ja rasvata. Sekä kaikki vivut, heiluuko, onko vapaa liikettä, onko kaikki kohdallaan. No, täällä on selkeästi vaihdevipu löysällä, kuten näkee. Sen kiristys. Se pitää muistaa sitten vaan tässä vaiheessa tehdä. Eteenpäin mennään, niin seuraava mitä näkee, niin täällä on vaihdevajerin kuori räjähtänyt auki, eli se tarvii uusimista. Samalla kannattaa myös vaihdevajeri uusia. Nimittäin se on hyvin vaikea saada vanhaa vajeria näin pitkälle tänne läpi ja sitten uudesta kuoresta sisään. Niin se on kaikista helpoin, että kaikki vajerit vaan siinä vaiheessa uusiksi.